Mä en varmaan pääse finaaliin ollenkaan. Mä saan riuhaa nyt viisi, mä oon viimeinen. Joo. Hyvin, Hyvää päivää. Tervetuloa. Kiitos. Moro. Rukan tarina on tänään sellainen, että päivälliseksi meillä on porsaanunikkofilettä. Siitä se johtuu se haikeus, kun on viimeinen kisa. Sitten on vaan yksi. Pöyki, tuleeko tästä kotoisa tunne? Tulee. Tää on aina yhtä kivaa. Lämmin henkilö. Lämmin henkilö. Täällä me vietetään. Tää on meidän koti nyt pari päivää. Sitten on aina surupurkaa. Tätä huomenna on erityinen suru, kun kausi päättyy. Kyllä varmaan saa haikea mieli huomenna. Sen verran köyhä tiimi, että nostin kauden alussa meidän nippusiteen tätä bannerin kiinnittämistä ja tässä on nyt viimeiset, kun ei ollut varaa ostaa enää enempää, niin näytä mitään väliä. Kyllä mä jossain kohtaa sellainen haave syntyi, että olisi kiva jotain isänpoikien luokkaa ajaa autocrossia tai jotain, mutta ei. Pitäisi opetella kokonaan uusi juttu ja sitten rahakysymys. Haluaa ajaa kilpaa niin. Nää ajaa V-autoa. Niin, se on just näin. Se on tasasta. Niin. Ja se on siis budjettikysymys ennen kaikkea. Se pomppaa niin eri levelille, jos tästä vaihtaa. Asennetaan mulle nappi tähän näin. Ja sit mä voin puhua teille, kun mä vaihdan sitä. Vähäksi. Ajattelin vetää tästä katon johdon poikki, että jos tarvit tämmösiä kultaisia liittimiä, niin nää tulee kohta toriin myyntiin. Tilin nimi Hallenberg Motorsport _ antakaa rahaa. Just nää. Halpoja liittimiä. 100 saat molemmat. Tässä tiskillä saa lompsaa kevennettyä. Tää on siitä hyvä. No, miltä se rata näyttää, kun pääsit tässä vähän silmäilemään? Kyllä se samalta näyttää kuin keväällä. Täällä oltiin. Mennään jänskättää, en tiedä. Mutta eikö tänään me ole kuitenkin rajattomat treenimäärät? On, mikä on kyllä positiivista. Ehkä se on just se syy. Vähän semmonen, että jännittää, että miten se lähteekö se vai eikö se lähde. Se on vähän sillä että se on lähtenyt vasta kisapäivän iltapäivällä. Ja se on jo niinku vähän myöhäistä sitten. Se pitäisi lähteä heti aamusta huomenna. Terve! Meillä tuossa puustakaluokka Hallenberg. 73. Tuohon kuule. Mihin se on? Sinne alas. Joo. Kiitos. Hyvä juttu. Mä en ikinä kato maksupäätteen summaa, että mikä se on menossa. Nyt satuin sivusilmällä huomaamaan, että hetken tuo summahan on väärä. Pitäis mennä ylempien luokkien.
maksu meikäläinen. Ei mitään, hyvä että huomasin. Minkälainen tunnelma varikolla? No, ollaan hyvän aikaan liikkeellä ja varikko on ajoissa kasassa ja meillä on muuten aika hieno tää varikkokompleksi tällä kertaa, koska ollaan osana tämmöistä suurempaa kokonaisuutta. Ja auto on kunnossa ja odottavat tunnelmat. Päästään testaamaan uusia radiopuhelinsysteemeitä, niin kyllä mäkin vähän oon innoissa. Joo. Ja Petrille kahvia sieltä. Tunnin välein vähintään. No vähintä. Ei pärjää ilman. Sulla kello on 102 minuuttia ja tää on mennyt. Minä lähden sinne. Tuo jarru tuntuu, että mun pitää oikeesti painaa sitä. Se vähän niinku unohtuu. Haluatko sä kokeilla ilmajarruja? Mennään tällä. Se varmaan sit mä varmaan koskin jarruun sen verran enemmän, että mä luulin, että se on pois. Okei. Vähän erikoinen. Se on niinku luoksu ihan nolla. Petri näki sen toisen ainakin, eiks mä? Häh? Petri varmaan näki sen toisen. Oliko se samassa paikassa kuin Petri? Mä olin tuo pitkällä. Luotto on kyllä niinku jumaliste. Sulla on tuttu vanhat renkaat täällä. Se on varmaan se, kun mä oon lähtenyt sieltä sisäreunasta. Mä tuun liian jyrkäs kulmasta sen takia niinku. Niin sekin voi olla. Koska aina kun mä tuun sen tokan kierroksen, niin se menee hyvin. Mä yritin loppuun asti pitää kaasu pois, sit se oli vaan, että ei vittu kun me lautetaan Oli se siinä sun kovallakin kierroksella sen perä aika hyvin. Oli. Kyllä mä menin sladissa sen mutkan läpi. Pitäisikö se nyt vaan pitää näin? Kato nyt rostaa.
hei, tuohon eka. mä en tiedä, joo. Niin, Mä en kato, nyt tiedä, mä pelkäsin sitä, kun- nyt kun lähtee tosta, niin se kääntyy tuonne. Anna mennä vaan kaasulla. Anna mennä keulaa edellä, yritän vieressä. Sitten seuraavassa mutkassa otetaan oikean linjan ajouralle ja käännät sinne sisään. 4 tulee sen, niin sille jarrutalpalla kun kerran tuolla ihan päästä. Sitten se noppaa jarruun sinne kääntää. Joo. Ja Eli se lähtee kato uralta, jos sä painat jarrua kesken mutkalla, vaikka se niinku tuntuu, että se liipaa. Se menee sulla ajouralta pihalle ja se menee pöperölle. niin Yritä pysyä siellä siinä tokassa mun. tossa, kun se kääntyy niinku Vasemmalle, joo. vasemmalle, se tapia vasen. Joo. Yritä vaan mennä ihan niitä tolppia Joo. vierestä siitä keulaa, yritä viedä sinne vaan. Joo. Annat mennä vaan, älä jarru. Ei oo ihan sellainen... Ei oo täysluotto. Tää harmittaa. Mietitään, tuo alku oli niin katastrofi, että se vei kaiken luoton ajamiseen. Avaatko ihan tätä lyhyesti ja perinteisesti, että miten nämä harjoitusajat sulla oikein näin? Meni aika hassusti, että pari kertaa spinnasin ja kerran kävin penkalla ja rengaskin lähti vanteelta, kun töräytin tonne pehmoiselle soralle. Oli kyllä sellaista niinku tapahtumia riitti koko kesän edestä. Vähän tosi outo päivä. Että... Siinä taisi olla vähän yliyrittämistä osittain. Vauhti oli hyvä, mutta siinä oli sellaisia, että mentiin vähän niin kuin liian kovaa mutkaan sisään ja sitten se meni osittain sen takia se mutka vähän piloissa. Korjattavaa löytyi ajamisesta. No, kyllähän se vauhti siellä oli, että kaiken ton sekoilusta huolimatta niin kuitenkin 11 nopein aika ja kun kattelin sitä pöökin ajamista, niin melkein ainahan se oli sit kuitenkin niin, että kun pööki oli vauhdissa, niin joku hitaampi oli edessä. Että kyllä se niinku silti on semmoinen toiveita herättävä. Ja niinku, mun mielestä on ihan niinku jännä nähdä, miten se siitä kääntyy, että niinku, kaikki on mahdollista. No, jos virheet oli tossa, niin sitten huomisesta voi odottaa jopa hyvääkin tulosta. Vauhti on sillain kohdillaan kyllä. Mutta että kyllä noista virheistä pitää päästä eroon, että ei tollain voi ajaa kun tänään ajettiin, mutta kyllä tässä lähdetään kovin odotuksia huomiseen, että se ajo olisi huomenna virheetöntä ja saatais homma sujuun niin rokkaamaan, niin kyllä meillä on sit mahkut sinne niinku itselle hyville sijoituksille. Tai ehkä jopa kesän paras oma sijoitus olisi mahdollista huomenna, jos kaikki menee ihan nappiin. Mutta se vaatii kyllä sen, että kaiken täytyy mennä ihan nappiin. Noin ei voi ajaa kuin tänään ajettiin. Huominen menee, mä uskoisin, että huominen menee aika hyvin. 10 parhaan joukkoon voisi olla jopa mahdollisuudet. Se oli viime kisassa, oli vauhti jo, kierrosaikavauhti oli hyvä ja nyt oli kierrosaikavauhti ilmeisesti 11 tällä hetkellä. Jos sinnekin päästään, niin sehän on hyvä. B-finaalivauhtiin voi riittää vauhti. Huomisesta päivästä mulla on ehkä semmoisia odotuksia, että mä toivon, että Pööki löytää sen oman rentoutensa ennen sitä finaalia, että me päästäisiin näkemään sitä jo vaikka toisessa erässä, alkuerässä tai jopa mahdollisesti ensimmäisessä, koska kuitenkin Pöökillä on taito ajaa, Pöökillä on ymmärrys siitä autosta ja ymmärrys radasta, niin se ei vaadi mitään muuta kuin sen pienen rohkeuden hypyn siihen, että päästään siihen ihan uskomattoman huippuun tulokseen. Ja sitä mä ehkä odotan huomiselta. En ole tietenkään pettynyt, vaikkei sinne päästäskään, mutta se on se, mitä mä niin kuin omissa haaveissani odotan. Kyllähän se on uskomattoman tärkeää, että siellä himassa on niinku tuki tälle hommalle. Että
Tossa kun mä laitoin perheen WhatsApp-ryhmään viestiä, että miten treenit meni, niin sieltä tuli jo kaikilta, niin lapsilta kuin Merjaltakin tuli kaikilta niin kuin heti viestiä ja kaikki on innoissaan. Ja kyllä se on tosi tärkeää. Se on ihan äärimmäisen tärkeää, että kyllähän tässä vähän sellainen yksinäinen olisi, jos tää olisi perheelle sellainen rasite ja taakka, että mä lähden aina kisoihin, niin sit myös täällä olisi vähän sillä, että vaikka me ollaankin, meillä on hyvä tiimi ja meillä on hyvä meininki täällä, niin kyllä sitä silti sitä tarvii sen, että tiedon, että siellä kotonakin on se oma tiimi siellä sitten odottamassa. Onhan tähän sellaista rentoutta tullut ja aluksi oli vähän semmoista monenlaista pientä jännitystä, vaikka hyvää yhteistyötä tehtiinkin, mutta nythän tää alkaa tuntua jo melkein perheeltä. Se näki hyvin tänään, kun tultiin taas samaan kellonaikaan niin kuin aina ennenkin kisoihin ja normaalisti meillä on puuhaa ollut tässä siihen asti, kun treenit alkaa ja ei tässä ole hirveästi jäänyt sellaista ylimääräistä aikaa, niin tänään oltiin varmiit 2-3 tuntia ennen kuin treenit alkoi ja sitä oli vähän jopa sellaista kyllästymistä, että pääsisi jo ajaan. Että ollaan kaikki on oppinut mitä tehdään ja ei tässä paljon enää puhua tarvitse, että jokainen tietää mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja mikä tärkeintä, niin meillä 4 on, meillä on todella hyvä henki keskenämme. Tämä on ihan luksusta olla tällaisella porukalla reissussa. En mä tiedä, onhan se aina haikea fiilis, kun talvi tulee pelkästään jo sen takia, että tulee kylmä. Tästä tietää sen, että kohta on lunta. Mä olen ollut monta vuotta tässä mukana näissä kaiken näköisissä hommissa, niin tää on aika normaalia sit. Se viimeinen kisa on viimeinen kisa, mutta totta kai siihen haikea mieli tulee. Tää on kiva. Kisareissuissa parasta. Mikäköhän se olisi paras? En mä siis totta kai sitä haluaa menestystä. Se, että näkee, itse tekee töitä, säätää autoa ja sitten näkee, että se menestyy, niin totta kai se on sitä parasta. Se, että muut jää taakse. Sehän siis se parasta. Mutta täällä on myös muuta niin hauskaa. Tää on tää porukka, kun täällä vähän niin kuin ollaan yhtä perhettä. Niin onhan se hienoa. Siitä se johtuu sitten se haikeuskin, kun on viimeinen kisa. Sitten ollaan yksi. Kyllä täällä vähän on vielä viileitä tai kylmää. Miten sanotaan, että ei se kesä ole enää ihan parhaimmillaan, paitsi metsästäjien mielestä. Syyskuuhan on ihan virallinen lomakuukausi, että nyt on hyvä metsästää, kun riista ei pilaannu, jos sen kanssa vähän aikaa joutuu eleleen tuolla jossakin. Iskuhan tulee kuitenkin tavallaan vähän edestäpäin. Niin sit jos se iskari on käännetty just tolleen vähän taaksepäin, niin se ottaa sitä suuntaa paremmin. Semmoisen se vaikuttaa, joo. Kyllä mä luulen kyllä, että on ihan varmaan. Luulen, että se johtuu siitä, että on pehmeämmin ja siellä on isommat liikkeet. Jaha, se on muutama tunnin päässä kauden viimeinen kisa. Mitkä on ajatukset? Ei. Odottavat fiilikset ja toivotaan, että tuo aurinko vähän lämmittäisi. Nyt on kyllä niin jähdyttää, että kyllä tulee mielenkiintoinen päivä, jos tässä näissä lämpötilassa pysytään. Kyllähän sen pitäisi vähän lämmetä. Toivotaan niin. Ei mitään tässä. Kohta lähdetään ajaa harjoitukset ja yksi kiekka tai 2 kierrosta vielä, niin päästään ajaa ja sit se on siinä. Sitten on kaikki kisoja.
sellaista hyvää perussuorittamista. Ei siinä mitään. Miten sä menit nyt ton? Mitä? Miten sä menit sen ykkösmutkaan? Menikö sä nyt kakkosmutkaan? Se on ekalla kerran, joo. Ei sitä voi vetää, kun ei se veto riitä. Se varmaan paras. Ei, kun se ei vedä. Se ei jaksa kyllä. Joo. Se ei jaksa, ei oo kierroksia tarpeeksi. Se ei jaksa vielä kolmoslasen. Ekalla kerran, toisella kertaa voi mennä. Joo. Siitä on sellainen pieni eilisestä semmonen, että se lähtee sillä sladiin, niin sit sä oot Joo. laittanut kysyä häntä. Ei sun mitään. Seuraavat, niin nyt kun tietää ton, niin nekin menee paljon paremmin. Mä kattelin niitä. Hallitummin. Se on vaan sit alkuudesta tietenkin, että tulee ne muut rinnalle, että jos alkaa niinku... Tulee tilanteita, joille ei itse voi mitään, niin se on eri asia. Ei mitään, toi on tommonen hyvä aamun ekamen veto. Seuraavaksi ohjaajakokous ja sitten alkaakin kisat. Siitä se sitten lähtee päivän juoksemaan. Mikäs tunnelma on, kun se on viimeinen ohjaajakokous sitten tähän kauteen? Niin muuten on. Ei se vielä ihan niin haikealta tunnu, mutta kyllä mä tiedän, että tuossa päivän päätteeksi tulee kyllä sellainen haikeus. Pitkä talvi edessä. On tää ollut niin siistiä. Aloitetaan tuomarit esittely. Toimituspuheenjohtajana toimii Mikkola Ville. Tuomareina Hapeninen Timo ja toimittaja Mika. Kilpailijoiden yhteistyönä toi sama muija kuin aiemminkin. Toijalan Päivi. Löytyy kilpailun aikana. Sitten se nimenhuuto. Rolle Ikäheimonen, kunnioittakaa toisianne kun ajatte, ei mitään sikailuja, niin kyllä se hyvä tulee. Ei mitään, hei kaikille hyvää kisapäivää, pidetään hauskaa. Katsotaanko lähtevät? Katsotaan. No niin, hyvää päivää. Tervetuloa. Kiitos. Moro. Siinä on luotu vähän katuuskottavuutta. Ja täytyyhän sitä. Muutamilla pussauksilla. Kyllä. Ja sillä aika sopivasti, kun kehen oletkaan nyt ikinä pussannut, niin siinähän on kahvassa on vähän niin kuin firman väriä. Niin. Se kaveri, johon pussasin tossa, niin se ei tykännyt ihan hirveästi, että me mentiin kylkikyljessä. Okei. Joo, tää on tämmöstä kuuluu lajiin, että otetaan vähän kontaktia. Joo, se on. Kyllä kesä näkyy. Tää oli ihan uunituore auto, kun aloitettiin kausi. Joo. Ei oo enää. No se tuo vähän sitä uskottavuutta, että älä tuu mun lähellä. Joo. Kyllä. Kokkala ajaa Teuseus 206, on 16-vuotias Okku
opiskelija Ulvilasta edustaa Honkajoen Meni hyvin. Jäit lähdössä ihan, mutta menikö se niinku ulko-ohi siinä? Menin ulko-ohi. 2. Melkoinen Schumacher kyllä. 2 ulko-ohi. Tuo oli hieno. Sitten mä päätin, osuuko takakulmalla tai ei, mutta nyt en mä tähän jää. Ja mä päätin niitä 2 kärkiauton perään heti. Se oli ihan hyvä kyytti siinä ja mä mietin siinä, että tuli taakse ihan turvallinen määrä. Ajattelin, että me ei Jokerille anna itse tapella, mutta se menikin sun edestä. Et voi olla, että olisi ollut parempi mennä viimeisellä, mutta en tiedä, et sä siinä hävinnyt mitään. Ei mitään. Se on hyvä aloittaa tosta. Sitten mä olin fiiliksissä siitä viimeisen mutkan ohituksesta. Oli. Joo. Mä näin, että se tulee sieltä Jokerilta. Mä yritän tossa viimeisessä mutkassa. Mä kokeilen. Ja se jätti tilan sinne, niin se oli siinä. Joo, se veti penkkaa. Mä en tajunnut sitä siinä, mutta toi kuuluttaja sanoi, että siellä hajos rengas. Se meni niin paljon sun edelle, mä ajattelin, että mä en edes varota sua siitä, kun se menee paljon edelle. Mut sitten se menikin ihan pitkin penkkoja siinä viimeisessä. Joo, ai sen takia mä pääsin. Mä luulen, että sä pääsit sen takia siitä ohi. 11. 11. Ettei tää harjoitukset. Ei, kuolipa. Noniin. 3. On se reilu ero sitten. Riittävää on. Siihen vaikuttaa se lähtökin. Joo, niin vaikuttaa, mutta toihan on tosi hyvä. Mä sain hyvät pisteet siitä. Joo. No niin, hyvä. Kahdesti podiumilla tämän kauden RS-masterustittelystä on. Päätin ottaa ekalla mutkan varovasti. Joo. Se vähän arvosin. Todennäköisesti pelastin oman lähtöni sillä. Joo, paljon mahdollista. Kyllä sä helposti saisit ollut mukana siinä nipussa. Niin olisi. Mikä jäi kiinni? Sitten kaikki alkaa olla valmista lähtöön 20. Kalliosaari, Leijon, Nevä, Kalliokoski ja Honkkala. Nämä. Eikö se radiopuhelma jo? Noin. Joo. Mä oon kyllä ollut sitä samassa. Hyvin mä haistoin. Mä haistoin, että nyt tulee ongelmia. Silloin oli siellä, oliko se tokan kierroksen jälkeen, vai tokalla kierroksella siellä pääsältä ulos lopussa, niin menit ihan sieltä tolppien päältä. Ja kato, tota mä tarkoitin, se menee. Nyt mä en niinku saa sitä mutkaa osua. Siinä käy just noin. Nyt se meni niinku ihan reilusti. Nyt se meni ihan reilusti. Mä vähän pelästyin, että tosta voi tulla vaikka varoitus, kun sä vähän niinku oikasit tavallaan. Ei, mä uskoisin. Se oli hyvä, niin otin sen mikä oli otettavissa, niin kuin Teemu sanoi, että haistaan, että ekassa mutkassa tulee kolarointia, niin mä en lähtenyt nyt sen ulkokautta yrittää ohjaa. Onneksi haistoin, niin se oli oikein arvioitu, koska siellä tuli kolarointia ja mä olisin ollut mukana sen kolaroinnissa, jos mä olisin mennyt sen ulkoreunaan. Nostin vähän kaasua ja jäin sinne perään katsoa, mitä siitä tapahtui.
siinä hävii aina aikaa, mutta saatiinpahan edes päästiin maaliin, koska mä olisin ollut siellä samassa kolarissa mukana. Hyvä näin. Ja sit tossa takasuora päässä mutkassa, niin siinä on nyt jotain ongelmia mulla, että löytää se oikea jarrupaikka siihen. Niin siinä mentiin kyllä sillä lailla, että oltiin jo niinku siellä sisäreunan puolella ihan penkkarytisin, mutta päästiin onneksi sieltä. 16. 16. 231. Näkyy heti ne vielä. Heti ne näkyy. Ja se, kun joutuu nostamaan tuossa. Niin on. Ja kokonaistilanne on 13. Siinä se menee C ja B, C ja D välissä. Ei niitä kannata liikaa. Ei. Ja selvittiin henkisääsääkäännyksellä tällä kertaa, että ei mitään hätää. Nyt lähdetään kohta ajaa viimeinen alku, ja toivotaan, että se menisi. No niinpä. Onks pissapajassa nyt vettä vai meinaatko ajaa piippistä? Oo, pissapoika on täydetty, ei mitään hätää. Hyvä. Se on aina niinku tämmösen radan kastunut tauon jälkeen melkein se niinku pahin pelko, että jos ei vinkkarit pelitäkään. Just näin. Yes. Mä jäin sinne vitu sumppuun. Sumppuun jäi pussiin. Sumppuun pussiin. Niin siinä, ei kun siinä noin kolaroja, en mä voinut yhtään mitään. Mä voinut yhtään mitään. Sammuks sulta auto siinä? Sammu, eikä mennä lähteä käyntiin. Se nyt oli ihan, se oli hävitty jo siinä. Niin. Se oli jo hävitty peli. Joo, mutta se meni ensin. Se olisi ehtinyt vaikka Hohkalan edelleen. Ei se ole mitään merkitystä, se oli hävitty jo. No sekin on kyllä totta. Sitten aikana selviää myöskin se, että ketkä kaikki ajavat ja missä finaalissa. Ja finaaleissa on sekin hienous, että aina kaksi parasta nousee finaaliin. Mä en varmaan pääse finaaliin ollenkaan. Mä saan ilman nyt pistämään viimeinen. Harmi. Rallycrossi on lähtölaji ja nyt kävi lähdössä vähän semmonen huonompi tuuri, että pöyki jäi pussiin ja sit siinä tuli semmonen pyörähdys ja pöyki jäi viimeiseksi ja auto sammui eikä lähtenyt käyntiin. Tai lähtihän se sit lopulta, mutta siinä meni oikeesti varmaan 20 sekuntia ihan hukkaan. Ajamalla mahdoton saada kiinni. 19, mä eikä oikeesti
Kattokaa noita pisteitä. Siellä on 13 on sanonut 56, samoin 17. Ne on kaikki, ei 18, kaikki 13 ja 18 on 56 pistettä, mulla on 57. Vittu kun se ei ois kolannut, mä olisin saatana ollut B. No vituus meni. Niin meni. Vähän semmonen tyhjä olo. Se ero sellaisen niinku voittavan ja häviävän suorituksen välillä on niin mitättömän pieni ja ihan liikaa kiinni niin onnessa. Mutta ehkä se on sitten kuitenkin osa tätä lajin suolaa, että voi tietää mitä tapahtuu. Laitan rekin päälle ja rukoillaan, että kaikki toimii. Se oli tää kausi taputeltu. Kiitos kaikille, jotka olette videota kattonut ja kiitos sponsoreille. Ja nyt on aika haikea fiilis. Kesä olisi tässä ja rospuuttoa aika alkaa. Se on pitkä aika kevääseen, että pääsee taas ratin taakse. Mutta eikö me lähdetä kimpassa vähän niinku kokkailee tässä, että miten selviydytään. Saadaan hommat kasaan ensi kesään varten. Sitähän tässä täytyy kovaa työtä aloittaa sitten kohti sitä. Ei muuta kuin kiitos kaikille ja todennäköisesti yritetään vähän jotain videota tehdä tässä talvenkin aikana, jotain muuta kuin ajovideoita. Niin pysykää kanavalla ja heippa! Moi moi! Hei, vielä terveiset täältä kotirannasta. Jäätiin Honkajoen kisan jälkeen, mentiin mökille meidän pääyhteistyökumppanin kanssa vähän saunoja syömään ja purkaa mennyttä kesää ja juteltiin, että mikä meni hyvin ja mihin jäi parannettavaa tulevaisuudessa ja näin. Ja siinä oli aika haikea fiilis ja tyhjä olo sen jälkeen sitten kun sunnuntai-aamuna Kontsa Teemu sanoi, että no niin, nyt vedetään loppuspiikit, niin pää oli aika tyhjää eikä sanonut mitään siinä sanottu eikä oikein tiennyt mitä sanoo, niin täytyy tehdä vähän tällainen perästä päin vielä tällainen lopputilitys, mutta tajusin, että jäi siinä kiitoksissa kiittämättä kokonaan oma tiimi. Oma tiimi, joka on se tärkein osa tässä koko hommassa. Eli Kontsa Teemu tekee aivan upeita jälkeä näiden videoiden kanssa ja ilman Teemua niin ei näitä videoita syntyisi, ei me saatais näitä aikaiseksi. Petri, mun mekaanikko, aivan, ei tollaista kaveria ole olemassa, kun Sälli elää ja hengittää autourheilua ja auto on aina ihan tikissä ja sitä säädetään, kun mä vähänkään osaan kertoa mitä sille pitää tehdä ja aivan ollaan toisen Teemun kanssa vaan hämmästelty koko kesä Petrin touhua, että kuinka hienoa se on. Ja sitten viimeisenä toinen Teemu, mun lapsuuden ystävä, ollaan tunnettu 7-vuotiaasta asti. Oltu parhaat kaverit. Eihän sitä voi kuvitella parempaa henkistä tukea, kokkia, spotteria ja yleismies Jantusta tähän hommaan kuin tollanen kaveri. Teemu on pitänyt meidät ruuassa ja tosiaan ollut mun spotterina ja kun on välillä tiennyt mitä mun pitää siellä radalla tehdä, niin se on siellä huudellut mulle että milloin mennään Jokerille ja milloin ei mennä. Ja ennen lähtöä varsinkin niin käydään vielä radiolla keskustelua ihan vaan sen takia, että mä saan siellä mielenrauhan ja en jännittäisi niin paljon. Ne on tärkeitä hetkiä ja kuten myös sitten ne radan ulkopuolella tapahtuvat juttelut ja muut. Niin. Tää nelikko, niin tää on hitsautunut tänä kesänä yhteen tosi hienosti ja mä oon teille kaikille tosi kiitollinen tästä menneestä kesästä ja toivottavasti jatketaan ensi kesänäkin. Saadaan budjetti kasaan ja päästään jatkaa koska mikäs sen parempaa. Mutta vielä lopuksi haluan kiittää omaa vaimoani Merjaa, koska uploadit loppuu aina kotiovelle ja Merja on tukenut ja ollut mukana tässä
tässä toiminnassa ja harrastuksessa niin kuin tätä kotopuolesta käsin ja siitä iso kiitos. Ja ilman sitä tukea niin olisi tää vähän hankalaa tätä yrittää harrastaa. Tässä kohtaa mä haluan toivottaa vaan hyvää syksyn jatkoa kaikille. Me pyritään tekemään talvenkin aikana jotain kontsaa, kun asiat etenee, niin sitten jotain tallivideoja ja muuta, niin palataan niihin sitten, kun niiden aika on. Mutta nyt muuta kuin kaikille hyvää syksyn jatkoa.